Mä oon Mikko Tuominen ja oon Sitovaisissa suunnittelijana. Suunnittelen kaikenlaisia infrarakenteita, lähinnä siltoja. Ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että me lasketaan siltoja. Me selvitetään, että mitä se silta kestää ja mitä se taipuu ja minkälaisia jännityksiä sinne tulee. Ja että me saadaan kestävä rakenne. Sillat suunnitellaan 100 vuoden käyttäjillä pääsääntöisesti, joka tarkoittaa sitä, että se on enemmän kuin ihmiselämä. Että sen pitäisi niinku todella kestää kaikin puolin. Niin, sillan suunnittelu erityispiirteet on se, että siinä on niinku liikkuvia raskaita kuormia siinä sillan päällä, jotka myös väsyttää sitä rakennetta. Ja siinä tulee sen rakenteen väsytyskestävyys muun muassa. Perushankehan menee niin, että päätetään, että Suomeen tehdään joku suuri moottoritie. Ja siihen tulee paljon ylityksiä. Siihen täytyy tehdä siltoja, että päästään sen moottoritien yli. Se moottoritie menee jotenkin rotkojen yli sun muuta, niin se tuo niinku sen työkannan tavallaan. Et siltahan ei niinku yksinään missään törrätä missään maastossa. Meillä täytyy olla aina se tie tai rata tai kevyen liikenteen väylä tai jotain kaupunkirakennetta ylipäätänsä, että me tarvitaan se silta. Et silta ei niinku, yksinään se ei niinku tavallaan ole mitään. Toimiva infra ja se, että ihmiset pääsee paikasta toiseen. Ja se on se homma juju. Ja sillat on yksi osa sitä. Ne liittyy siihen toimivaan infraan.